What was that? Don't move, buddy. Oi, vits. Kuole, kuole! Ne ei nyt kovin kestäviä ole kyllä. Kyllä mä tuolla Firella ihan hyvin pystyn niitä tappamaan. Mikäs se oli? Joku leipä. Ja poron pää! Eikö peuran pää? Tää näyttää taas vähän mielenkiintoiselta paikalta. No tonne ei pääse. Pärkis tänne? Ei pääse. Siellä on tulipalo! Onneksi ei sentään ihan koko linnassa. Niin mä en pysty tehdä mitä? Uncle! Ei! Mrs. Tits! I'm here to save you! Jaa, se oli joku friisi taika, en mä kun se pystynyt liikkumaan. But the crystal. Oh no, Zareth, you must follow that ghoul. We can meet later at the boat. Tuolla on joku hemmetin kristallimerkki. Mikäs tää on? Many other years that will pass before the shadow of the face on the sun. No, se on sama juttu, mikä luin kerran jo. Ainakin melkein luin. Heitellään sen kamua vähän. Ei oo mitään kierrettäviä mennä minkään kuulin perään sinne. Jaa, tää palaa kaikki. Mä en mä sitä mitään muuta teekään. Okei, eli matka jatkuu sitten ylös. Ja varmasti no tikkaisi. Eiku portaisi. Tikkaisi, joo. Kerrankin minä oikein. The girl doesn't matter. The ghoul has the crystal. The ghoul has the crystal. No sen ghoulin perään me ollaan niinku menossa. Hei, mulla on 2 kill pointtia. Voitais käyttää nekin jonnekin. We must find that ghoul, Zareth. Odotas toi freeze seuraus. Säilytetään noin mun skill pointit. Mä haluan nähdä, minkälaa toi freeze on. Firetrap on varmaan ihan... It's getting away. Oota nytte. Eee! Juokse! Hyppää yli! Hyppää yli! Noin! Chapter 3. Dead man's trail. They killed him. Just like that. Benelux died. One of the ghouls ran off with the Santeri crystal. And if I can't get it back, my whole mission is... It's gone! Jotain. Not if you follow it across the rooftops. Quickly! Au! Ikinä muistaa, että tulikin voi vahingoittaa. This is a dead end. Try the other way. Try the other way. Täh. Mihin mun pitää mennä? Eiks to... This is a dead end. Away, sir. No voi hemmetti, en mä jaksa juosta. I see it. It won't get away. Jump across, you can do it. No mene nyt sisään! Perhaps that foul thing took the high road. Perhana! No miten me nyt tonne pääs? There's no time. We have to get through there. No niin, mene. Täällä on tämmönen hullu juoksukohtaus, mistä mä en todellakaan pidä. En pysty edes tutkimaan rauhassa. Kun... You can't hesitate now. Noni! Nyt! Tuu tänne! Senkin apina! Senkin karvane apina! Tänne! Noho! Ei tämmöset estä minua! Nooo! Mihin se meni? Hei! Huijausta! Ei se tonne voi hyppi tolleen. Mä tossa on mulle tommonen. Hoi! No niin, ylös. Voi muna. Mihin sitten? Entäs ton? Hoi. Noin. Kouhea juoksukohtaus. Mä en tiedä yhtään mihin mä oon menossa. No. Niin, pidetään mielessä se, että tosiaan tässä on tää fysiikkamallus niin herkkä noihin plänkkeihin ja kaikenmoisiin ansoihin, että
tosiaankin noin heikohko lankkosysteemi, niin varmaan se nyt menee paskaksi. Ei mikään ihme se tosiaankaan. Kyllähän näin tapahtuu varmaan oikeassa elämässäkin ihan näin muitta mutkitta. Enpä pystynyt sitten yhtään tuoda tutkimaan, että mitä tämä paikka sisältää, koska mä vähän luulen, että tässä on joku time-limitti silleen, että ton kuulin perässä pitää pysyä tai muuten tulee feili ihan normaalistikin. No, en tiedä, koska en oo pelannut peliä, niin sen kumminkin näin arvella. Missä se kuuli nyt on? Hei, mä saan lisää pointti. Nyt vedetään toi freeze. Vedetään toi freeze tuohon paikka. Eli se on nelon. Bloody ghoul was looking at me. Did I hear something? Here you are. Yes, you did. Stop right now. No mitä hemmetti? Eikö sä pystynyt mitenkään pistää paskaksi? Oh no. Ah! He's trapped. No niin on kyllä. Kirjaimellisesti. Nyt meni kyllä huonosti tää tappelu. Saman tien kuolema. Mä vähän ootin jotain toista tuota freestyleilta. Pystykö mä pistää sen freestyle maahan kanssa? Silleen, että tuota... No niin, mä saan ne skill pointit. Odotan se freesi vieläkin. Mä haluan koittaa, että pystykö tällä sitten esimerkiksi maata jäädyttämään. Pystyy. Se on tottakai liukasta. Ja tuolla on oikealla alakulmassa toi latingi, että miten se lataa tän tai... No eihän se mitään siihen jäätynyt. No ei jumalauta, ei tää näin toimi kyllä missään, niin menkää pois eestä. Joo, hyvältä näyttää tää tilanne. Ja tuolla on avainkin ton perhana. Skardilla, ei, älä, missä niin sammu minun. Joo, tästä ei varmaan hengissä selvitä. Ihan näin vaan. Siinä on vähän fire teille. Syökää. Mana. Oikein, kuolkaa. Noin, ahahaha. Okei. Ja sain jonkun kiitos. Mä olisin voinut kyllä tietysti... Just sa vetin juttu. No. Olipas säkä. Joo, ei. Ei huo. Tää nyt oli huonompi juttu sitten. Just satui painamaan savenappulaa ja sieltä tulee tommonen. Usko mulla... Joo, quick save tossa. Hyvä, että säilyttää aikaisempia savetuksia, ettei tommosia mokia sitten tule. En mä ottanut yhtä, että sieltä yksi vihu vielä tulee kulman takaa tappaa meitä. No. Näin sitten pääsi tapahtumaan jostain kumman syystä. I thought I was his next meal. Kartta asiaa hiljalle, jos tää mitään. Olisiko täällä mitään, mitä pystyy käyttämään? Aika tässä näytä yhtään, mitä ole. Ei, tossa olisi muuten tommonen juttu. Vedetäs tohon maahan jäätä. Or it gets ugly. Nyt olisi muuten loistava mahdollisuus ottaa sprinttihyökkäys.
sama tolle jätkellä. Ai että muuten toi on tehokas hyökkäys. Oh, nyt tuli vähän isku. Älä hyökkää minuun. Väärase! Vetää kaverin kaulan poikki ja mitä ei tapahdu. Yeah, keep him busy. Voi että kun mä en vieläkään osaa niinku hahmottaa, että mitä voisin käyttää ympäristöstä hyväkseen. Ehkä mä vedän noi kaverit vaan tuulitajalla pois, ettei tässä enempää sitten jumiteta samassa paikassa.